kuisi pitkästä aikaa hardcore, Minecraftin hardcore. Asesin tähän snapshotin, elikkä mä en muista yhtään mitä viimeksi on tehty. Niin kuin. Laitapas nämä raudat tänne, rautaharkot ja... Mulla ei oo... Mä en täynnä nämä. Harkut, onko näissä mitään? Ei, mä voisin laittaa tuonne nuo. Rautaharkot ja mä voisin tehdä kyllä... Yhden... Akui mä voisin tehdä miakankin paremman. Paremman miakankin tuossa. Ja. Tehdään tästä nyt parit hakut ja sitten yksi kirves. Voitaisit kyllä tehdä sit... Ei kirves, kun... Miakka. Voitaisit kyllä tehdä ihan kilpikin. Tässä nyt, kun meillä on tuota rautaa. Meillä on meillä täällä, eikä... Ei niinku... Nyt... Niin kuin... Muistaakseen 5 lankkua siihen tartti. Oikein muistan. Taikaa. Viimeks pelannuttu. PC:llä Minecraftia. Niinku... Odotapas nyt tuota... Tarttiko siihen sittenkin 6 lankkua? Näköjään sitten. Hieman mulla pihalla taas tästä. Tämä joo. No niin. Enää muistakaan niin kuin. No mulla olisi ollut kilpi. No, meillä on nyt varalla toinenkin kilpi nyt sitten. Mun tässä tuo kyllä nyt korjata ihan täysin tämä kilpi tästä. Noin. Muistanutkaan, että mulla on kilpi. Okei, me voitais nukkua, kun tää on hardcore, niin mielellä kyllä nukun nämä yöt tässä. Kun se, että niin menen tuonne yön selkeään hardcoressa. Koska, joo. Nuo on vielä tuossa tulossa, no kurpitsat tuossa. Tää mä olin viimeksi niinku tekemässä. Tästä on tehty parempi katto oikeastaan. Kun on vaikka harjakatto tai joku semmonen. Semmonen. Joo. Mä en yhtään niinku muista tätä ympäristöäkään. Tässä. Tuo ei oo mitään. Täältä sitten mennään tuonne. Joo. Sitten luolaan. Tän kaivelmaan. Ketä on luuranko? Skelttu jossain. Äänestä päätellen. Okei. Tää oli tämmönen luola vaan. Musta näistä luolistakaan paljon yhtään. Mitään. Täällä on joku luola kans. Okei, siellä tulee toinenkin creepperi. Kiva. Oi. Okei, mukava. Mukava. Tää on zombi.
jossain kahdet zombit. Tulkaa tänne, auringon valoon. Aina. Okei. Tätä tehdään tästä nopeasti soittuja. Tästä nopeasti. Noin. Noniin. Sitten. Okei. Tää on umpikuja. Ei ole paljon mitään. Tuolla. Tässä on muuten rautaa lisää. Mainiota. Mainiota. Se on zombi. Parit zombit tulossa. Tulko vaan. Ihan sama. Nimet saa mua kiinni. Ollenkaan pi. Okei. Mulla meni miekka. Miekka meni siinä. Ai. Okei, se on creeperikin. Okei, me tullaan kuolemaan tänne. Ai. Se oli täpärällä. Hei, kuulkaapas, zombit, te kautta ihan iisisti nyt. Siinä. Niin, nyt voitte tulla. Tää vielä on. Siellähän teitä on. Onko muille jakaa? Ai. No niin, zombi. Tule. No niin. Täällä rannakkeella on muita zombeja. Lammas. Varmaan oikealla biomillakaan. Ollenkaan. Laama. Ajattelin, että mä oon ihan väärällä biomilla vuohien suhteen. Joo, laamoja vaan täällä.
Ihan väärällä biomilla. Ilmeisestikin epäilen oikeastaan. Ihan 100% varma nyt, että on ihan väärällä biomilla. Ota ja tuosta tulee ihan selvä kuolema, jos mä tuosta hiputtaudun tonne alas. No täältä sitten. Vähän turvallisempaa. Niin. Aha. No alkaa vähän nääkäkin. Kohtellaan tästä vähän tätä mätää zombilihaa. Lampaita. Hei, lampaat. Sori. Mä erittäin pahoillani tästä. Pim. Mitäs täällä on? Onko täällä yhtään mitään? Ei näytä olevan. Pitää tänne ylös. Jälleen. Pi. Okei, täällä on laamojakaan vieläkin. Hyvä. Tuo on lampaita. Joo. Lampaita. Tää on tulossa taas syö. Näkö jäänä. Säkin. Jos tää yö voitais vaikka näet tuonne vaikka tänne maanaa tai tänne näin. Ja palaillaan sitten takaisin, kun tää yö mennyt. Niin, tervetuloa takaisin. Mä vähän tässä kaiveli tässä aikani kuluksi. Rottelin, että aurinko nousee. Ja nyt lähdetään sitten matkaan eteenpäin. Matkaan. Tuo Endermani. Tuo palaa skelttu. Paloi. Tuo paloi skelttu. Joo, saadaan täältä taas vähän luita ja nuolia. Tulen tälle mehiläinen, toinen mehiläinen. Lentelee. Ja joo. Tai nyt jos löydettäisiin se takaisin peissille. Joo, tuota noin. Tai sitten kylä, mahdollisesti joku kyläkin. Okei, tuonne Netherportaaliin raunio. Katsomassa, onko siellä arkussa mitään. Mitään kivaa. Onko se arkkoa ylipäänsäkään? Taiko sen, että se on arkku?
Katsotaan. No ei täällä kyllä mitään häppästä ammuttaa. Mutta. No, ei tää nyt onnistu tämä. Niin. Aina. Ai on niinku mitä häppöstä ollu. Kultaha blokki, mutta annisin olla siellä kultablokin. Tää on tummaa tammea. Hörästäisinkö mä muuten se kartano? Kun se on tumma tammi metsässä. On kyllä aika pieni todennäköisyys, että löydetään ilman sitä karttaa, sitä kartanoa. Aha, tuo on kriippari. Puun takana. Ai joo, tuota noin. Lammas. Oleppi. Taas paikkuja näin. Zombi jossain. Tuo lehmä. Tuota. Apa joo. Joo, ei täällä oo. Arvoinkin, että niin pieni todennäköisyys löytää kartano. Joo. Ja muutenkin mä otan sinne jo. Tässä vaiheessa vielä kuoltukin. Kun on varusteita vielä. Ja hardcoreissa mä viitti oikein mennä sinne kartanoon. Huonoilla varusteilla. On possuja. Lammas. Toinen lammas. Kurpitsoja. Ja jälleen possuja. Sitten vaikka muille jakaa. Täällä näköjään. Ja jälleen lampaita. Sitä on tätä. Noin, tuota noin. Onkohan kylää täällä jossain lähistöllä. Jos pahitteeksi löydettäisiin kylää tästä jostain. Jostain tästä aivan ei tuntu miltä. Se on nukkunut zombi. Tää on kanoja. Kana kyllä merkitsi aika usein, että kylä on lähellä. Aika usein. Varsinkin jos on valtavasti kanoja, niin se merkitsee, että kylä on lähellä. Ainakin ennen merkinnyt. En tiedä sitten. Se on noidan mökki. Ne on noita. Se kotosalla. Ylös tästä. Näin. Ja sittenpi.
Mä olisin tipahtaa tonne rotkoon tai luolaan tai alas. Täältä ei löydy yhtään mitään. Ollenkaan. Lähdin kyllä niitä vuohia etsimään, mutta... Täällä ei ole semmoista vuoria ollenkaan sen tapaisia. Tää voisi olla vuohia. Ja sitten kun mä en yhtään muista, millä biomilla ne oli. Tai on. On. Mitä pitää taas syödä vähän, kun tää ukkeli vähän nälkiintymään. Tästä se saa parit märät lihat. Noin. No taas mehiläispesä. No tuota. Tää on aukiota. Aika lailla aukiota. Tässä on katsotaan muuten vähän puuta, että saatais sänky, että saadaan nukuttua seuraava yö. Tässä. Te vielä hakataan sitten tossa vähän lähettänä, kun aurinko aivan laskee. Niin siinä sitten. Joo. No to joo. Hevosia. Tää vaikka hevosia, joka muille jakaa. Kanoja. Lasuttaa tästä hakata tämä puu. Noi. Ainakaan on lähellä ketään gripperiä tai mitään. Niin, sitten jatketaan matkaa. Tänne tummaan tammimetsään jälleen. Tästähän nyt on tuota. Tyykö tätä yhtään mitään mielenkiintoista? Mietin, että jos mä editoisin tai leikkaisin siihen asti, että löydetään jotain kivaa, mielenkiintoista. Tai jostain. Joo, mä teen niin, että mä editoin tätä videota ja palaillaan sitten. Se on zombi. Palaillaan sitten takaisin, kun löydetään jotain mielenkiintoista. Tervetuloa takaisin, mä löysin mielenkiintoista. Näin seuraavaksi tuonne. Me tullaan kyllä niin kuolemaan, mutta... Mutta, joo. Tullaan niin kuolemaan tuonne sitten kyllä. Kiinni.
muutamat nämä. Oi ja sitten laitetaan nuo tuonne noin. Ja sitten nukutaan. Tässä. Joo, no saa tuossa olla. Sitten laitan tähän rivi näitä uunia. Saadaan nuo raudat tosta nopeampaa. Nopeampaa niinku. Sitten. Noin. Siinä on parit. Tuonne laitan parit hiilet. Tuonne. Noin. Nyt laitetaan vaikka näitä lihaa täältä. Paistumaan näihin loppuihin uuniin. No. Näin. Tuonne sitten laitetaan vielä hieman. Ja täältä tuli jo. Joo, rautaakin tuli jo. No joo. Hyvä, hyvä. Tulee mukavasti. Näitä. Saadaan tästä. Upsidesi. Okei, elikkä. Tehdään tästä muutamat tikut. Me tarvitaan. No meille kyllä paljon on noita. Mutta. Niin, mutta mulla ei oo. Mulla ei ole. Ole. Mä en oo tappanut spidereita ollenkaan tässä matkalla. Vai itsit. No. Mä tästä vähän paremmat. Armorit. Tästä näin. No. Noin. Sitten tuosta noin. Tehdään nämä uudet armorit tähän. Hän mokailen täällä. Hieman tuo heitetään pois, sillä ei tehdä mitään. Tuo tehdään parannetaan ihan täysin noin ja nämä parannetaan kans noin. Ja sitten nuo niinku. Vielä parit harkot. Ja yksi harkko. Saadaan lihaa. Ota lisää lihaa. Ja mulla on yksi harkko uupuu. Tämä me saataisiin. Noi. Ei vaan mitään. Meillä sitten niin kuin mennään. Sitten mennään ja kuollaan. No niin. Oletteko valmiina? Mä en ole valmis. Mä en ole valmis tähän yhtään. Ollenkaan olen valmis. Otetaan nuo varmuuden vuoksi, jos tarvitaan nopeasti.
Nopeesti. No niin. Kuinka meillä on tää kilpihomma? Se on kyllä ihan hajamaispisteessä. Kilpi. Ottaa. Tullaan kuolemaan. Tässä. Tule tänne. Mä tarvin aseesi. Jalkajousen. Ai, ai, ai. Ai, ai. Ai. Ai, ai. Ja tulen kuolemaan. Ai, ai. Ai. Ouch. Ai. Ah, tulkaa vaan sieltä. Narraan teidät täältä. Ai. No niin. Odotetaan, että tulee tuolla täyteen tuo HP tuosta. Joo, olen arka. Arkajalka. Tässä pi. Ai. Ai, ai. Ai. Ai, ai, ai. Ai, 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 ai. Ai, ai. Au. Okei, tämä video on tässä. Ja kommentoikaa ja peukuttakaa meitä virittejä. Saltsu sanoo, että se on. Moi, moi. Joo. Okei, hardcore. Sori oli tässä ja en tiedä, teekö uutta videosarjaa tästä hardcoresta, tai uuden hardcore-videosarjan, mutta
En ainakaan tämän vuoden puolella enää. Mulla on vielä se niin survivali vielä kyllä sitten omilla vaatimushaasteillani. Ja eli joukuttakaa tosiaan ja kommentoikaa mitä pidettä ja se on seuraavaan kertaan. Saat sanoa, että se on mai mai.